Tässä on lyhyt esittely näistä Swiss-Gallopersin bootseista. Eli tämän näköinen on tää bootsi. Siinä on vuohisen ympärille tuleva tommonen vuohisremmi ja sitten on bootsin ympärille tuleva tämmönen remmi, millä sitten kiristetään bootsi kiinni. Sisältä löytyy tommonen integroitu pohjallispehmusteosio. Eli toi oranssi tuolla on semmoista pehmeämpää materiaalia. Ja sitten täältä takaa. Täällä on takaosassa myös sitä pehmeämpää materiaalia, mutta lisäksi tuohon kiinnitetään tommonen neopreenipehmuste suojaamaan noita kantoja. Sitten tähän on talveksi asennettu hokit. Sinne on varmiksi merkattu 6 paikkaa joko nastoille tai hokeille. Ja ne voi itse valita, että minkälaiset systeemin sinne haluaa asentaa. Pohja on semmoinen mukavan paksu, että sinne pystyy laittamaan niinku ihan kunnon hokkiin ja vaikka esimerkiksi iskumuttereilla voi askarrella semmoiset todella pitävät hokit siihen bootsin pohjaan. Mutta tämmönen on Swiss-Gallopers. Ollaan itse ollut tähän tosi tyytyväisiä. Kesästä asti ollut meillä täällä testissä ja tutkittavana. Niin on ollut oikein positiivinen yllätys tämä sveitsiläinen bootsi.